Nyt olisi sitten Pessarp. Lemon. Ensin sitten avataan ja näin. Noin. Kun tätä niinku hörppäsee, niin tässä tulee sellas niinku kevyhelan lemonin maku pyörii tuolla suussa ja sanotaan nyt sillä, että ihan ok, että joku sanotaan 3/5, että siinä on niin pieni tää lemonin maku. Mä en oikein sinänsä tykkää sillä lemonia missään niinku energiajuomassa. Et mun suosikki tää ei oo. Mut tietysti joku pärsiä tästä voi tykätä. Kun siinä on sitä lemonia, mutta ei ole mun juttu.